tavallaan niin kuin ymmärrys siitä, että sote ja sen osana sitten tämä LAPE-uudistus on jotain sellaista, missä me ollaan jo niin kuin mukana. Että tämä palvelujärjestelmä, iso uudistus ja integraatio on niin kuin käynnissä. Että siitä ainakin minulle vaikka niin kuin yliopistotahona ja täytyy osata aikaansa niin kuin seurata ja pyrkiä olemaan niin kuin tiedon aallonharjalla, että missä mennään, niin semmoista ihan selkeää kuvaa, että mitä oikeasti nyt ollaan luomassa niin kuin tässä soteen niin kuin osalta, niin on hyvin vaikea sitä vielä laittaa johonkin vaikka kaavioon tai kuvaan, mutta tässä nyt yksi sellainen niin kuin lapsiperheiden palveluiden osalta tämmöinen kuva, minkä mä ajattelin, että otan tähän mukaan, että mutta en lähde sitä nyt käymään sen tarkemmin läpi, mutta todella tällaista aika isosta palvelujärjestelmän integraatiosta on kyse, jossa myös lapsiperheiden palvelut on niin kuin voimakkaasti sitten mukana. Ja sitten se, että kun täällä nyt ollaan tänään, niin se ymmärrys siitä, että oikeasti nyt ollaan sellaisessa uudistuksessa, että se edellyttää semmoista niin kuin toimintakulttuurin muutosta. No okei, siellä lastensuojelutyössä, missä teistä varmaan niin kuin suurin osa on, mutta että niin kuin kaikkinensa niin kuin tässä meidän sosiaali- ja terveys- ja varmaan siellä vähän sivistystoimenkin puolen niin kuin palvelujärjestelmässä, niin tämmöinen toimintakulttuurin niin kuin muutos on niin kuin jo meneillään. Että se on niin kuin hyvä ymmärtää. No tänään me ollaan täällä kuulemassa siitä, että mitä on tämä systeeminen lastensuojelun toimintamallia, ja sen kehittäminen ja sisäänajaaminen sitten sinne käytännön työhön, niin semmoinen minun ehkä niinku ensimmäinen semmoinen niinku viesti teille niin on se, että niinku ajatellaan, että tämmöisessä niinku malliajattelussa on hirveän paljon niinku hyvää. Että nyt me ollaan sellaisessa kohdassa niinku Suomessa ja niinku lastensuojelun osaamisessa, että lastensuojelu oikeasti tarvitsee jonkun tällaisen yhteneväisen mallin, joka sisään ajetaan niin kuin valtakunnallisesti. Eli juuri sitä, että niin kuin lastensuojelu tarvitsee tämmöisen yhteisen tietopohjan, sitä luodaan tässä LAPE-uudistuksessa, yhteisiä tavoitteita, niitä aamupäivän osalta jo minun mielestä oikein hienosti tuli, että mitä todella tavoitellaan, ja juuri tämmöinen niin kuin monitoimijainen arviointiosaaminen on ihan sitä ydintä, mihin suuntaan ollaan menossa. Sopimuksellisuutta, systemaattisuutta ja juuri tämä, että niin kuin valtakunnallisesti me saadaan yhteneväisiä työkäytäntöjä, yhteneväistä osaamista, tapoja tehdä työtä. Eli meillä on joku malli, joka suuntaa ja ohjaa sitä työtä, jota lastensuojelussa tehdään. Mutta sitten se, että mä edustan täällä yliopistoa ja sosiaalityöntekijöiden koulutusta, niin minä totta kai niin kuin ajattelen, että ne valmiudet tähän työotteeseen ja siihen osaamiseen, siihen systeemisyyteen, niin paljolti luodaan niin kuin koulutuksessa. Eli juuri se, että mun mielestä teidän pitää saada koulutusta. En siis toivo sitä niin kuin häknissä, että jokainen joutuisi sen työpaikkansa uudelleen hakemaan ja siinä sitten jotenkin kalkyloidaan teidän osaamista, vaan oikeasti, että teillä on mahdollisuus kouluttautua siihen, mitä tämä nyt niin kuin edellyttää. Ja sitten, että meillä sitten sosiaalityöntekijöiden koulutuksessa on myös vastuu siitä, että tämä osaaminen sitten luodaan ja mahdollistetaan sitten jo siellä koulutuksessa. No, miten sitten tätä systeemistä ja monialaista työtapaa sitten niin kuin voidaan kouluttaa? Miten sitä voidaan opettaa? Mä huomaan, että tässä yleisön joukossa on meillä opiskelleita ja täällä voi olla ehkä joku, joka vielä opiskeleekin. Ja se, mitä mä nyt tässä vähän kerron, niin on monelle tuttua. Eli mä kerron teille vähän siitä, että miten meillä Turussa on jo kuitenkin jo lähes 20 vuoden ajan opetettu tällaista moniammatillista työmallia. Eli meillä on ollut tietty malli, jota me ollaan opetettu jo lähes 20 vuotta Turussa. Ja kyse on tällaisesta simulaatio-opetuksesta. Ja mun mielestä tässä meidän Turun mallissa, joka meillä on kuitenkin aika pysyvänä käytäntönä ollut jo todella näin pitkän ajan,
niin siinä on hyvin paljon sellaista, mitä voidaan niin kuin nyt soveltaa ja löytää niin kuin yhtymäkohtia tähän Hackney-malliin ja tähän systeemisen lastensuojelun toimintamalliin, sitten, joka nyt täällä meillä Suomessakin tulee olemaan sitten tulevaisuudessa. Ja se, mikä minusta niin kuin nyt jotenkin upeata tässä tilanteessa, kun olen täällä ja näen, että täällä on meidän opiskelijoitakin ja näin, että niin tavallaan niin kuin nyt ihan oikeasti niin kuin uskallan ja rehellisesti sen niin kuin sanon, että 20 vuotta lähes ollaan opetettu tätä meidän moniammatillista niin kuin klinikkaopetusta ja siinä tietynlaista niin kuin moniammatillista työmallia. Niin se, että opiskelijoilta kuitenkin sitten aina ajoittain on tullut sitä palautetta, että ei tämä, mitä me opetetaan, niin ole ollenkaan sitä, mitä siellä kentällä sitten oikeasti voi tehdä. Niin onneksi me nyt kuitenkin sitten aika sillai itsepintaisesti ollaan tästä haluttu pitää kiinni, että kyllä me vaan tätä opetetaan, kun me ollaan kuitenkin jo ajateltu pitkään, että just tämmöistä työtä pitää tehdä. Juuri tällaisia osaamisen tekijöitä täytyy niin kuin meidän mahdollistaa sosiaalityöntekijöiden koulutuksessa. Eli se tarkoittaa nyt meillä Turussa sitä, että meillä on sosiaalityön, psykologian ja logopedia eli puheterapian opiskelijat, jotka todella tekevät niin kuin koulutuksessaan tiimityönä oikean asiakkaan kanssa tämmöistä moniammatillista työtä. Eli mä tähän otin tällaiset, että juuri kokonaisvaltaista työtä, asiakaslähtöistä, lapsilähtöistä, osaamista myös siihen, miten lasten kanssa työskennellään, tämmöinen suhdeperustainen työ, moniammatillisuus, eli juuri tämmöinen niin kuin kohtaavan asiakastyön niin kuin taito on meillä niin kuin ihan ytimessä niin kuin tässä opetuksessa. Ja tähän laitoin tällaisen www-osoitteen, niin täältä voitte vähän käydä sitten, jos kiinnostutte enemmän, niin katsomassa lisää, että mä en tästä kerro sen niin kuin yksityiskohtaisemmin, mutta paljon täällä on meidän opiskelijoita, jotka tietää, mistä on kyse. Ja tässä tulee sitten se mun niin kuin toinen semmoinen niin kuin viesti ja message, eli se, että mitä me siellä niin kuin koulutuksessa ja opetuksessa nähdään, ja mikä mun mielestä niin kuin nyt sitten tässä kohtaa, kun lanseerataan tätä systeemistä mallia, että mitä se niin kuin tavallaan edellyttäisi siltä oikeasti moniammatilliselta niin kuin tekemiseltä, niin on juuri sitä, että aletaan osata muodostaa yhteistä näkemystä, yhteistä tavoitetta näiden ammattialojen välillä ja vähän niiden ylikin. Eli juuri tämä yhteisvastuullisuus, mitä oli tuossa aamun esityksissä jo, tuli minun mielestä oikein hienosti niin kuin esille. Eli tätä yhteisvastuullisuutta ja just tämä alin tässä, eli tämmöistä poikkiammatillista, että varmaan semmoista moniammatillista työtä on paljon kentällä, mutta että se ehkä näyttäytyy enemmän semmoisena rinnakkaisena, että työskennellään rinnakkain, mutta että ei oikeasti sillä tavalla, kun ajatellaan, että mitä juuri semmoinen poikiammatillinen niin kuin moniammatillisuus niin kuin voi olla. Tähän sitten mä laitoin tällaisia niin kuin kohtia Kaarina Isoherrasen väitöskirjasta, joka on tutkinut moniammatillisuutta. Kiinnostava tutkimus, menkää etsikää, se löytyy ihan netistä. Hän nostaa siellä esiin tällaisia muutoshaasteita, mutta mä kääntäisin tätä ehkä sillä, että nämä olisivat sellaisia onnistumisen niin kuin tekijöitä mun mielestä, niin kuin nyt täällä meillä Suomessakin tässä uudistuksen kohdassa. Eli nämä on mun mielestä ihan oleellisia siinä, että jotta tässä onnistutaan, niin tämmöiset tekijät varmasti ovat niitä, joiden niin kuin tulisi onnistua. Joiden tulisi myös niin kuin muuttua. Tähän sitten laitoin teille semmoisena pienenä niin kuin täkynä, että no mitä se sitten voisi olla siellä teidän ehkä siellä tiimeissä ja niissä ryhmissä, joissa te olette. Eli tässä on tämmöinen yksi tehtävänanto meiltä sieltä klinikkaopetuksesta, eli kun nämä meidän opiskelija- moniammatilliset tiimit lähtevät työskentelemään, niin he tekevät tällaisen sopimuksellisen yhteistyösopimuksen, eli juuri tätä sopimuksellisuutta, että miten yhteisesti sovitaan, mitä me tässä ryhmässä tulemme tekemään, mitenkä me sen teemme, millaisella niin kuin, vähän niin kuin arvolähtökohdallakin, että juuri kaikki sitoutuvat, mitä se yhteinen vastuu on, mitä keskinäinen riippuvuus tarkoittaa, miten sitä moniammatillisuutta edistetään siinä teidän ryhmässä, miten se voi toteutua. Niin
ihan ajattelin, että laitan teille, että jotain sellaista teidän omaa niin kuin ajattelun alkamista siitä, että mitkä asiat ehkä voisi edistää juuri sitä moniammatillisuuden toteutumista. Ja tässä sitten on ihan mun viimeinen niin kuin slaidi, missä on ihan lyhyesti sitä, että no, mitä tällaisella opetuksella sitten saavutetaan. Ja nämä on varmaan paljon sitä, että mitä toivottavasti siellä teidänkin niin kuin työyhteisössä aletaan sitten tavoitella ja toivottavasti saavuttaa, että minkälaista oppimista tulisi tapahtua sitten siellä kentällä teidän omissa tiimeissänne. Niin ne ovat tässä. Ja semmoinen ehkä niin kuin kympin arvoinen juttu nyt noista 4, 10, 7, niin on sitten mun mielestä tämä keskimmäinen. Eli tämä on minun mielestä ihan sitä ydintä, mitä me tehdään niin kuin opiskelijoiden kanssa ja mitä siellä kentälläkin sitten varmasti. Eli juuri tämä niin kuin yhteistyö ja niin kuin ryhmätaitojen niin kuin kehittäminen. Eli juuri se, että miten ryhmänä, tiiminä me opitaan yhteensovittamaan sitä yhteisen tavoitteen niin kuin saavuttamista, ottamaan kaikki se osaaminen käyttöön, jota siinä tiimissä on. Tämä prosessin johtamisen taidot mä halusin tähän jättää, koska sen mä arvioin, että ei ihan kymppiin varmaan nyt tuolla meillä opetuksessa ei päästä, mutta tässä on semmoinen meidän tavoite, että juuri tätä niin kuin johtamistaitoa, tiimin vetämisen taitoa meidän pitäisi vielä varmasti paljon enemmän niin kuin osata huomioida ja kouluttaa meidän koulutuksessa. Ja sitten juuri tämä sopimuksellisuus on minusta tosi tärkeä kohta niin kuin nyt tässä uudistuksen niin kuin edistämisessä. Mutta tässä oli minun osuuteni. Kiitos teille.